Jo 2 vuotta aiemmin olen alkanut lukea kirjoja ja katsella dokumentteja vuorikiipeilystä. Uteliaisuuteni lajia kohtaan kummastuttaa minua hiukan. Vuoret sinänsä eivät kiinnosta minua. Ne näyttäytyvät minulle lähinnä tavallista suurempana kasana kiviä. Korkean paikan kammoni yllättää helposti jo lapsiperheille suunnattujen hiihtokeskusten sinisillä rinteillä tai kun kiipeän seinää 1,5 metrin korkeuteen. Nytkin löydän itseni silti usein seuraamasta Netflixin kiipeilydokumentteja. Katseeni kiinnittyy ikäisiin miehiin ja harvalukuisiin naisiin vuoren rinteillä ja leireissä, matkalla kohti unelmaa, jonka toteuttamiseksi he ovat tehneet kauan työtä ja josta he ovat maksaneet itsensä kipeiksi. Usein he ovat jättäneet taakseen puolison ja lapset, vakituiset työpaikat ja turvatun toimeentulon ajakseen takaa hetkeä maailman huipulla ja lunastaakseen oikeuden kertoa siitä tarinaa. Dokumenttien alkaessa kiipeilijät ovat innostuneita, kunnianhimoisia, tarmokkaita ja päättäväisiä. Yhteiset illanistujaiset teltoissa riehkaita ja elämän iloa täynnä. Huiput on tehty valloitettaviksi. Miksi kiivetä vuorelle, koska se on siellä? Mikään ei ole mahdotonta, kun hän on valmistautunut ja viisas, ajoittaa suorituksen oikein ja osaa lukea olosuhteita. Ihanteisiin ja puhdasoppisuuteen on vielä varaa. Vuori on otettava omiin nimiin ilman lisähappea, ja jos huipun häämöttäessä olisi liian myöhä, käännyttäisiin tietysti takaisin. Ei tänne tultu kuolemaan. Ei tämä eikä mikään ole sentään niin tärkeää. Mitä pidemmälle retki etenee ja mitä ohuemmaksi käy vuoriston ilma, sitä vakavammaksi kasvot muuttumat, sitä selvemmin tulee esiin ponnistuksen yksinäinen luonne. Tuulesta ratisevissa, lumipyryn täplittämissä ja käsivaralta kuvatuissa videokatkelmissa kiipeilijät yrittävät selostaa kulloisenkin tilanteen myöhempiä katsojia varten, mutta puhe ja ajatukset katkeilevat. He vaikuttavat epävarmoilta, hengästyneiltä levätessäänkin. Aiemmin kevyesti sujuneista tehtävistä tulee yhä työläämpiä. Ruoan laittaminen tai veden sulattaminen juotavaksi osoittautuu joskus liian suureksi ponnistukseksi. Jokainen askel erikseen vaatii päättäväisyyttä. Aivot eivät toimi normaalisti, on vaikea ajatella. Valintojen tekeminen hidastuu tai muuttuu mahdottomaksi. Keho valittaa, se ei saa riittävästi happea, joka paikkaan sattuu eikä katkonainen uni virkistä. Vuorelle kuolleiden kiipeilijöiden muistomerkit, tavarat ja satunnaisesti myös jäätyneet ruumiit, joita on liian riskialtista kuljettaa alas, muistuttavat vaarasta, joka on koko ajan läsnä. Suurista unelmista on jäljellä enää toive päästä ehjänä kotiin, varpaat, sormet ja nenät allella. Arviointivirheet saattavat viedä hengen. Liiallinen optimismi saattaa viedä hengen. Kunnianhimo ja pakkomielteet saattavat viedä hengen. Ympärillä levittäytyy arvaamaton ja ankara, mutta myös häikäisevän kaunis valkoinen autius. Jos sen lumolle antaa periksi, voi unohtua huipulle liian pitkäksi aikaa tai jäädä istumaan kuoleman vyöhykkeelle yli 8000 metrin korkeuteen, kun pitäisi kiirehtiä alas. Hitaita, tyhmiä, jähmeitä aivoja on vaikea saada ymmärtämään, miksi kannattaa nähdä niin kovasti vaivaa vain pysyäkseen elossa.